voimalla, mitään nostotetta ei käytetä. Ja sitten ne yleensä aloittaa tämän aika aikaisin aamulla, ne tekee semmoisen 50 kilon taikinan kerrallaan. Ja tää uuni on semmoinen, se on valmiiksi, tai niin, se on tommonen valmis saviruukku tavallaan, tai saviuuni, joka sitten muurataan tähän lattiaan kiinni. Ja samalla tähän sitten laitetaan tuommoiset istumareijät niin, että nämä voi istua ihan tavallisessa asennossa, ettei niiden tarvitse olla polvillaan tai rähmällään tai jotenkin. Ja tää on nyt tää varsinainen leipo ja mestari, niin tämä on se varsinainen taito, osataan laittaa se sopivan ohueksi, se on härvelin päälle, joka härveli muuten roikkuu siellä keittiön ja kylpyhuoneen välisellä seinäosuudella. Haa, okei. Ja yleensä tässä 4 ihmistä tarvitaan niin, että 2 kauhista ja 1 on metsässä, sitten näitä valmiita. Kato. Joo, ole sieltä, vähän silloin. Täällä on tuolla pesässä ja aina alla, mitä sitä voi lämmitetään. Joo, ei, se on heitetty Eli tuosta reiästä lämmitetään, joo. Sieltä on ilmareikä sitten jonnekin ulos. Ei mä ajattelin, että onko täällä lappuvalolla esimerkiksi. Joo, ei. Eli siis se lämmitys tapahtuu tästä samasta reiästä. Joo. Mutta nyt siellä ei ole tulta enää. Ei ole tulta, ei käy siis samaan aikaan ollut. Joo. Sitten jos niillä nyt sattuisi olemaan jotkut juhlat tässä, niin sitten siihen voi laittaa vartaita.